Aivan perustavanlaatuinen kysymys sen luonteesta. Juuri niin. Eli pyrimme tänään selvittämään, oliko sionismi ensisijaisesti välttämätön kansallinen vapautusliike, siis juutalaisen kansan vastaus vuosisataaseen vainoon, vai oliko se pohjimmiltaan eurooppalainen siirtomaahanke, joka pyrki perustamaan valtion alueelle, jossa asuu jo toinen kansa. Ja tämä keskustelu pohjautuu laajaan historialliseen aineistoon. Minä tulen puolustamaan näkemystä, että sionismi oli ennen kaikkea juutalaisten selviytymistaistelun ja itsemääräämisoikeuden ilmaus. Minun tehtäväni on sitten tuoda esiin se näkökulma, jonka mukaan liike, huolimatta sen taustalla olleista traadisista syistä, kyllä omaksui selkeitä kolonialistisia toimintamalleja ja tavoitteita. Sellaisia, jotka tietoisesti sivuttivat paikallisen väestön oikeudet ja tavallaan loivat perustan tulevalle konfliktille. Mielestäni sionismia ei voi ymmärtää irrottamalla sitä sen historiallisesta kontekstistaan, eli 1800-luvun Euroopan kiihtyvästä antisemitismistä. Kun nationalismin aate levisi mantereilla ja kansallisvaltioita syntyi, niin juutalaiset jäivät tavallaan kaikkialla ulkopuolisiksi. He olivat kansa ilman maata, niin kuin ikuisia muukalaisia. Ja se lupaus assimulaatiosta, eli sulautumisesta, se osoittautui katteettomaksi. Tämä ei ollut enää vain uskonnollista syrjintää, vaan se oli rodullistettua, modernia vihaa, väkivaltaiset pogromit Venäjän keisarikunnassa ja sitten Ranskaa kravistellut Dreyfusin tapaus. Ne osoittivat Herzlingin kaltaisille ajattelijoille, että edes sivistyneimmissä maissa juutalaiset eivät ole turvassa. Ainoa todellinen ratkaisu oli oma, turvallinen kansallinen koti. Ja se ensimmäinen merkittävä muuttoaalto, hebreaksi Alja, joka suuntautui Palestiinaan, se koostuu juuri näistä ihmisistä. He pakenivat pogromien kauhuja. Eivät siis olleet ideologisia nalloittajia, vaan henkensä edestä pakenevia ihmisiä, jotka yrittivät rakentaa uuden elämän maassa, jota he pitivät historiallisena kotimaanaan, ja myöhemmin holokausti todisti tämän tarpeen traagisella ja peruuttamattomalla tavalla. Liikkeen ytimessä oli selviytyminen, ei toisen kansan alistaminen. Joo, ja tuo tausta se on ehdottoman tärkeää ymmärtää. Kukaan ei kiistä sitä. Mutta se, että liikkeen motiivit olivat ymmärrettäviä, ei mielestäni tarkoita, etteikö sen luonne ja menetelmät olisi olleet kolonialistisia. Sionistinen liike ei alusta alkaen ollut vain jokin humanitaarinen hanke turvapaikan löytämiseksi. Se oli selkeästi poliittinen projekti, jonka päämäärä oli perustaa nimenomaan juutalainen valtio Palestiinaan. Kuten meidän aineistommekin osoittaa, paikalliset arabijohtajat alkoivat hyvin nopeasti nähdä tulijat eivät pelkkinä pakolaisina, vaan siirtolaisina, joilla oli poliittinen agenda. Vuoden 1917 Balfourin julistus on tästä ehkä kaikkein paljastavin esimerkki. Siinä Iso-Britannian imperiumi lupaa kansallisen kodin juutalaisille Palestiinaan, sivuttaen lähes täysin alueen ylivoimaisen enemmistön eli arabiväestön. Jerusalemin suurmuftin Amin al-Husseinin sanat tiivistävät sen paikallisen tunteen. Emme vastusta juutalaisia ihmisinä, mutta torjumme heidän siirtomapyrkimyksensä maassamme. Eli se uudisasukkaiden toiminta, maan järjestelmällinen ostaminen ja erillisten yhteisöjen perustaminen, se mähtiin paikallisten näkökulmasta vääjäämättä järjestelmällisenä maan valtauksena. On kiinnostava huomio, mutta asian voi nähdä myös niin, että Herzlin poliittinen ohjelma oli seuraus, ei syy. Se oli vastaus tilanteeseen, jossa kaikki muut ovet olivat sulkeutuneet.
mutta on olennaista erottaa liikkeen poliittinen johto ja ne tuhannet tavalliset ihmiset, jotka konkreettisesti muuttivat sinne Palestiinaan. He eivät tule mitään poliittisia strategisteja. Aineisto kuvaa, kuinka heidän selviytymisensä riippui varakkaiden filantropioiden kuten paroni Rothschildin tuesta, ja tämä korostaa heidän haavoittuvasta asemansa, ei heidän voimaansa valloittajina. He eivät olleet imperialistisen suurvallan lähettämiä agentteja. He olivat kansa ilman emämaata, ilman armeijaa. Heidän päämääränsä oli rakentaa uusi elämä turvassa, ei tietoisesti syrjäyttää olemassa olevaa väestöä. Mielestäni noin vain erottaa siirtolaisia ja liikkeen poliittista johtoa toisestaan. Vaikka yksittäisten tulijoiden motiivit olivat henkilökohtaisia, he toimivat osana laajempaa keskitetysti johdettua poliittista hanketta. Herzl ei vain reagoinut vainoon passiivisesti, vaan hän loi aktiivisen modernin poliittisen ohjelman. Hän järjesti sen ensimmäisen sionistikongressin Baselissa vuonna 1897, jonka julkilausuttu tavoite oli luoda kansainvälisen lain turvaama koti juutalaiselle kansalle Palestiinassa. Aineisto lainaa hänen kuuluisaa päiväkirjamerkintäänsä kongressin jälkeen: Baselissa perustin juutalaisvaltion. Tämä ei jätä tulkintavaraa. Kyseessä oli alusta asti selkeä valtiollinen hanke, ei pelkkä epämääräinen humanitaarinen operaatio. Yksittäisten siirtolaisten henkilökohtaiset motiivit eivät muuta sitä tosiasiaa, että he olivat tämän poliittisen projektin välineitä ja toteuttajia. Joo, Herzl kirjoitti niin, mutta kuinka vakavasti me voimme ottaa yhden miehen päiväkirjan merkinnän koko liikkeen määrittävänä tekijänä verrattuna tuhansien siirtolaisten todellisiin motiiveihin? Ja on myös muistettava, että sionistinen liike ei ollut mikään monoliitti. Oli poliittisia sionisteja kuten Herzl, mutta oli myös esimerkiksi kulttuurisionisteja kuten Ahad Ha'am, jotka nimenomaan varoittivat poliittisista vaaroista. Monet varhaiset sionistit uskoivat vilpittömästi rauhanomaiseen asettumiseen, diplomatiaan ja yhteistyöhön. Konflikti ei ollut sionismin tavoite, se oli traaginen, mutta ehkä väistämätön seuraus kahden voimakkaan kansallisen liikkeen, siis nousevan juutalaisen ja nousevan arabinationalismin yhteentörmäyksestä. On täysin ymmärrettävää, että arabiväestö koki uudet tulijat uhkana, mutta sionistien näkökulmasta he olivat palamassa historialliseen kotimaahansa, ei valloittamassa vierasta maata. Traagisen ristiriitaisista vaatimuksista samalle maapallolle. Tuo argumentti kahden tasavertaisen nationalismin yhteentörmäyksestä sivuttaa mielestäni täysin sen valtaepätasapainon, jonka eurooppalainen imperialismi loi. Balfourin julistus on tässä jälleen aivan avainasemassa. Se ei ollut mikään sivuhuomautus. Se oli hetki, jolloin sionistinen liike sitoi kohtalonsa Ison-Britannian imperiumin etuihin. Aineisto on tässä selvä. Julistus sivutti arabit lähes täysin, vaikka he muodostivat tuolloin noin 90% väestöstä. Heistä puhuttiin vain olemassa olevina ei-juutalaisina yhteisöinä, joiden kansalaisoikeuksia ja uskonnollisia oikeuksia ei saisi loukata. Huomaa, heidän poliittisia oikeuksiaan ei mainita sanallakaan. Tämä ei ollut vahinko, se oli tietoista suurvaltapolitiikkaa, jossa toisen osapuolen olemassaolo ja poliittinen tahto käytännössä kiellettiin. Ja sionistinen liike tarttui tähän tilaisuuteen ja hyödynsi sitä. Tämä tekee siitä, halusivanpa yksittäiset sionistit sitä tai eivät, osapuolen siirtomaavallan pelissä. Se ei ollut kahden tasavertaisen nationalismin kohtaaminen. Ymmärrän tuon näkökulman, mutta se jättää huomiotta sen, mitä sionistiset maahanmuuttajat konkreettisesti tekivät siellä alueella. He eivät tulleet asein ja valloittaneet maata. He ostivat sen, usein ylihintaan suurilta poissa olevilta maan omistajilta. He toivat mukanaan eurooppalaista osaamista ja teknologiaa, jotka kehittivät Palestiinaan. Se oli ollut vuosisatoja ottomaanien valtakunnan laiminlyöty ja alikehittynyt syrjäseutu. Aineisto mainitsee, että siirtolaiset kuivasivat soita ja rakensivat kollektiivisia maatiloja, kibutseja. Uuden modernin Tel Avivin kaupungin perustaminen kirjaimellisesti hiekkadyyneille on symboli heidän pyrkimyksestään rakentaa, ei tuhota. Tämä oli kehitystä, josta periaatteessa koko alueen väestö olisi voinut hyötyä. Tätä on vaikea nähdä klassisena riistokolonialismina.
Mutta juuri tuo kehitysretoriikka, soiden kuivaaminen ja maan parantaminen on klassinen osa siirtomadiskurssia kaikkialla maailmassa. Se oikeuttaa alkuperäisen väestön syrjäyttämisen sillä verukkeella, että he eivät ole osanneet hyödyntää maataan tehokkaasti. Paikallisten silmin tämä kehitys oli kolonisaatiota. Aineisto toteaa yksiselitteisesti, että arabit näkivät nämä muuttoaallot kolonisaationa, joka vei heidän maansa ja uhkasi heidän elämäntapansa. Vaikka maa ostettiin laillisesti, se johti käytännössä paikallisten maanviljelijöiden fellahien häätämisen mailta, joita heidän sukunsa olivat viljelleet sukupolvien ajan. Ja kun sionistiset instituutiot, kuten juutalainen kansallisrahasto, ostivat maan, sen säännöissä kiellettiin maan myyminen tai vuokraaminen takaisin ei-juutalaisille. Tämä loi tietoisesti erillisen eksklusiivisen talouden. Ja paroni Rothschildin kartaistan eurooppalaisten rahoittajien tiukka kontrolli vahvisti kuvaa ulkoapäin ohjatusta hankkeesta. Tämä kaikki sopii täydellisesti settler-kolonialismin, eli uudisasutussiirtomaa vallan malliin. Mutta settler-kolonialismiin liittyy tyypillisesti emämaa, joka lähettää siirtolaisia ja tukee heitä. Juutalaisilla ei ollut emämaata, he olevat pakolaiskansa. Rothschildin filantropia ei ole verrattavissa valtion tukeen. Ja mitä tulee maan omistukseen, on totta, että se aiheutti sosiaalisia ongelmia, mutta se oli seurausta feodaalisesta järjestelmästä, joka oli jo olemassa. Sionistit toimivat sen järjestelmän sääntöjen mukaan. Onko oikeudenmukaista syyttää heitä järjestelmästä, jonka he perivät ja jossa heidän oli pakko toimia selviytyäkseen? Heidän päämääränsä oli luoda paikka, jossa he voisivat elää ilman pelkoa. Tässä on mielestäni koko kysymyksen ydin. Emämaan puuttuminen tekee sionismista ainutlaatuisen tapauksen, joo, mutta se ei poista sen kolonialistisia piirteitä. Voisi jopa sanoa, että sionistinen liike itse toimii ikään kuin emämaana. Se oli organisaatio, joka keräsi varoja, organisoi muuttoa ja loi poliittiset rakenteet. Ja he eivät vain toimineet olemassa olevan järjestelmän sääntöjen mukaan, he muuttivat sitä aktiivisesti. Juutalaisen kansallisrahaston politiikka, joka vaati yksinomaisen juutalaista työvoimaa ostamillaan mailla, oli tietoinen pyrkimys luoda demografinen ja taloudellinen muutos. Se ei ole vain selviytymistä, se oli kansankunnan rakentamista toisen kansan asuttamalle maalle. Se, että heidän historiansa oli traaginen, antaa sille ymmärrettävän motiivin, mutta se ei muuta tekojen luonnetta ja niiden vaikutusta. Jos tässä nyt yrittää vetää yhteen, niin kyllä minä palaan siihen, että sionismi oli äärimmäisen monimutkainen liike, mutta sen syvimmässä ytimessä oli juutalaisen kansan selviytymistaistelu. Ja täysin oikeutettu pyrkimys kansallisen itsemääräämisoikeuteen vuosisatojen vainon ja kodittomuuden jälkeen. Konflikti arabiväestön kanssa oli syvästi traaginen seuraus, mutta se ei ollut ennalta suunniteltu päämäärä. Se syntyi kahden kansan yhtä lailla oikeutettujen, mutta lopulta yhteensovittamattomien pyrkimysten yhteentörmäyksestä. Ja minun on pakko taas korostaa sitä toista puolta. Vaikka juutalaisten ahdinko oli kiistämättä todellinen, sionistinen liike omaksui alusta alkaen toimintatapoja ja poliittisia tavoitteita, jotka olivat luonteeltaan kolonialistisia. Se tietoisesti sivutti Palestiinan olemassa olevan väestön poliittiset oikeudet, toimi yhteistyössä imperialistisen suurvallan kanssa ja ajoi eteenpäin valtiollista hanketta, joka väistämättä johti paikallisen väestön syrjäyttämiseen. Siksi liikkeen siirtomaahankkeen piirteitä ei voi sivuttaa, kun arvioidaan sen historiallista luonnetta ja sen pitkäkestoisia seurauksia. Tämä keskustelu osoittaa selvästi, että sionistisen liikkeen luonteen arviointi riippuu syvästi tarkastelukulmasta. Ja siitä, mitä historiallisia tekijöitä painottaa, onko se tarina sorrettujen selviytymisestä vai tarina uusien siirtolaisten saapumisesta. Juuri näin. Aineisto tarjoaa vahvoja perusteita molemmille tulkinnoille ja sen syvempi tutkiminen paljastaa vain lisää kerroksia tästä historiallisesta ja edelleen polttavan ajankohtaisesta kysymyksestä. On selvää, että menneisyyden tulkinnat muovaavat voimakkaasti nykyisyyttä. Ja aiheeseen jää todellakin paljon tutkittavaa. Kiitos kun olitte mukana.